Jaakko Helleranta, asut täällä Virginian osavaltiossa Aleksandriassa. Miksi olet mukana Barack Obaman kampanjassa? Kaikessa lyhykäisyydessä olen kokenut asuttuani reilut 5 vuotta täällä, että Obama on erittäin inspiroiva poliitikko, joka osaa artikuloida visionsa amerikkalaisesta tulevaisuudesta erittäin houkuttelevasti ja erittäin miellyttävästi ja inspiroi ihmisiä älyttömän laajasti. Jos Obama voittaisi vaalit, niin uskotko, että hänen suuret puhujalahjat ja nämä muuttuisi sitten niinku konkreettisiksi toimiksi, joilla voitaisiin muuttaa Yhdysvaltoja? Semmoinen, mä koen, että hyvin, jos katsotaan Obaman kampanjaa, niin hänen osaamistaan, hänen kykyjään kaikilla mahdollisilla tavoin, sekä muodostaa mitään järkeviä poliittisia linjauksia, muodostaa organisaatiota kampanjoimaan, keräämään varoja, on kerta toisensa jälkeen kyseenalaistettu joka mahdolliselta suunnalta, niin demokraattisissa esivaaleissa kuin nyt toistuvasti republikaanien puolelta. Ja kerta toisensa jälkeen Obama on osoittanut erittäin hyvin tyhjäksi kaikki nämä väitökset. Obaman kampanjan aikana, Obaman kampanja on itsessään osoittanut sen, että Obama on ollut erittäin taidokas fasilitoimaan laajoja ihmismassoja, erittäin suurta operaatiota. Puhutaan kymmenien vai satojen miljoonien operaatiosta ja mielettömästä määrästä ihmisten koordinointia. Ja mun mielestä politiikassa on hirveän paljon kyse siitä, että kun sulla poliitikolla on visio, niin miten se saa ihmiset innostumaan siitä asiasta ja toteuttamaan sitä. Sä oot itse innostanut joitakin amerikkalaisia mukaan politiikkaan kampanjoimaan Obaman puolesta. Miltä se tuntuu, että sä huomaat yhtäkkiä olevasi osa tämmöistä osaa kampanjasta? Se tuntuu hirveän hyvältä. Se on ollut itse asiassa useammalla tavalla. Ensinnäkin se, että kun täällä on puolen vuosikymmentä asunut, niin on ollut ilahduttavaa nähdä se, että osaa puhua amerikkalaisille sillä tavalla, että on itsekin niin kuin enemmän osa täkäläistä systeemiä. He kokee mut semmoiseksi, että he kuuntelee myös minua ja ottaa mut huomioon. Ja tietysti se, että ei itse pysty äänestämään, niin on ollut erittäin ilahduttavaa, että on pystynyt auttamaan tätä Obaman kampanjaa erittäin pienellä tavalla, mutta kuitenkin. Miten sä arvioisit näitä viimeistä 8 vuotta, joita aikana George Bush on ollut presidenttinä? Kyllä tämä on ollut hyvin noloa ja epämiellyttävää aikaa tosi monille amerikkalaisille. Siinä missä niin enemmistö amerikkalaisista viime vaaleissa ja lähes enemmistö amerikkalaisista edellisissä vaaleissa äänesti Bushia valtaan, niin toisaalta myös puolet äänestäneistä amerikkalaisista oli jo vaalienkin aikaa toista mieltä siitä, että mihin suuntaan pitäisi mennä. Ja mun ystäväpiiristä valtaosa on demokraatteja tai ainakin ihmisiä, jotka ei kannata tätä äärioikeistolaista politiikkaa, mitä täällä on harrastettu. Ja tosi monet ihmiset ovat äärettömän pahoillaan oman hallituksensa toimista ja omien poliitikkojensa toimista. Eli mun oma tausta tuloon tänne Yhdysvaltoihin ylipäänsä ja Washingtoniin on se, että muutin keväällä 2003, tarkasti sanottuna maaliskuun 17. päivä 2003 tänne sinä päivänä, jolloin Irakin sodan oli ennustettu alkavan, jona päivänä sen piti alkaa. Sota alkoi 48 tuntia myöhässä, mutta aika oli hyvin jännitteistä ja oli mielenkiintoista silloin, kun tämä muuttomahdollisuus tuli, niin reaktiot, mitä ystävien ja perheen sukulaistenkin piirissä oli tietysti kaikenlaisia, monet hyvä, mielenkiintoinen keikka, mutta monet ihmetteli, että olette nyt aika kaheleita, kun lähdette tämmöiseen maailman aikaan maahan, johon jollain todennäköisyydellä tulee terrori-iskuja lähiaikoina. Ja aika oli kyllä aika jännitteistä täällä sekä poliittisesti. Lentäminen oli siihen aikaan vielä aika tukalaa. Nykyään ollaan totuttu erinäisiin turvatarkastuksiin, mutta erinäiset prosessit lentokentillä oli hyvin sekaisin ja turvatarkastus kesti ikuisuuksia. Sellainen mielenkiintoinen yksittäinen asia, mutta työskentelin silloin hyvin alussa Finpron-konttorilla Suomen suurlähetystöllä ja ensimmäisenä päivänä, kun
tulin töihin, niin ensimmäisten joukossa siinä näytettiin, että tuossa on sun henkilökohtainen kaasunaamari ja tässä on sun joditabletit, mitä niitä on hyvä pitää käsillä. Kyselyt näyttää taas tiukoilta tässä pari viikkoa ennen vaaleja, niin miltä se tuntuisi, jos Barack Obama häviää nämä vaalit? Se olisi kyllä kova paikka tälle maalle. Tietysti aika näyttää, miten käy ja vaalit kun on käyty, niin itse asiassa joka tapauksessa ihan varmasti molemmilta puolilta, miten tahansa kaatuukin, niin tulee erinäisiä oikeuskeissejä lyödään prosessiin, että oliko Akron kaiken maailman mahdollista vaalirekisteröintivilppiä ja muuta aina. Siitä on ilmeisesti valitettavasti tullut tämän maan realiteetti, että aina vaalien jälkeen tapellaan oikeuksissa siitä, että mitä kaikkea mahdollista vilppiä tuli. Mutta kyllä mä kokisin, että se olisi synkkä juttu tälle maalle. Ja pidän kovasti peukkuja pystyssä, että se liike, ja se momentti, minkä Obama on saanut aikaiseksi, niin se kantaa vaaleihin ja on toiveikas siitä, että se voi jopa vetää suuren voiton, mutta vaalit ja demokratia on ihmeellinen asia ja amerikkalaisten käsissä vielä ihmeellisempi. Mikä siinä olisi niin synkkää, että John McCain nousisi presidentiksi? John McCain, mä oon kokenut, koen itse, että hän on hyvin arvaamaton henkilö ja siinä, missä mulla vielä reilu puoli vuotta sitten oli ihan positiivinen kuva hänestä republikaanipoliitikoksi, niin kyllä mä tämän puolen vuoden aikana on jokseenkin kaikin mahdollisin keinoin menettänyt sen vähän uskoni häneen ja tosi ilkeitä juttuja kuuluu hänestä ihmisiltä, jotka ensikäden kuulemana riittävän lähellä, että tietää minkälainen henkilö John McCain on ja mä luotan niihin käsityksiin siitä. Ja vastaavasti Obamasta taas on niitä kuullut päinvastoin erittäin positiivisia, pelkästään positiivisia kommentteja. Ja mä vaan, musta se on jollain tavalla vähän perversiä tässä maassa, mikä on perustettu siihen, että ihmisillä täytyisi olla vapaus valita asioita, niin niinkin mitättömät ja pienet asiat kuin erinäinen naisten lisääntymisterveyskysymykset tai monet mahdolliset muut tämmöiset pikkuasiat, joista kasvaa suuria kokonaisuuksia, niin mihin suuntaan ne menisi. Ja jos ei mitään muuta, niin yksittäinen asia Yhdysvaltain korkeimman oikeuden tuomareita menee pari kappaletta vaihtoon ja ne määrittää hyvin paljon perustavanlaatuisesti, miten maan oikeusjärjestelmä keisseissä asioita ratkotaan ja seuraavan presidenttikauden tai 2 kauden aikana tulee ilmeisesti vähintään 1, 2, jopa 3 tuomaria vaihtoon ja jos siellä on republikaani, jos se on John McCainin kaltainen henkilö valitsemassa niitä, niin se aiheuttaa vuosikymmenten varjon tälle maalle. Millä tavalla pitäisi ajatella näistä erinäisistä, vähän kummallisista henkilöistä, joiden kanssa Barack Obamalla on ollut ystävyyssuhteita, esimerkiksi Bill Ayers, Tony Rezko ja hänen entinen perhepastorinsa Jeremiah Wright. Eikö sua häiritse lainkaan se, että presidenttiehdokkaalla on tällaisia tuttavuuksia, ystäviä ollut menneinä vuosina? No kyllä mun mielestä mä näen asian sillä tavalla, että se pitää laittaa laajempaa kontekstiin ja näen, että Obama, joka on henkilönä semmoinen, että ottaa yhteyttä, ottaa kontaktia hyvin laajasti erilaisiin ihmisiin, sekä niihin, jotka ajattelee samalla tavalla kuin hän, että niihin, jotka ajattelee eri tavalla kuin hän ja haluaa ymmärtää, miten nämä ihmiset ajattelee ja muodostaa sitten oman linjansa sen perusteella, niin mä näkisin, että ne on ollut osa hänen laajaa tuttavaa verkostoa ja ei varmaankaan erityisen merkittävästi vaikuttanut siihen, että miten hän ajattelee asioista. Ja ehkä se on niin kuin pieniä sivupolkuja hänen ystäväverkkokokonaisuudessaan.